No niin, morjesta, mä oon täällä King Players ja mä tein ennen video jo sellaisen pelaaja 007 ja mä varmaan poistasin jossain vaiheessa sen kanavan, kun en mä oikein tykännyt tehdä sillä videoa ja sit niin mä oon ennen tehnyt tästä King Playerista video, mutta mä poistin tästä kaikki muut videot paitsi tämän miten tehdä helppo intro, koska toi muista on se paras video ja kun mulla oli silloin niin kuvasin tuolla mikä niinku se rekordas mun ääntä tällä mun tietokoneella ja niin se ei sitten tullut oikein mikään hyvä ääni niistä muista videoista, mutta nyt mulla on tällainen Logitech joku en tiedä, tässä ei oikein näyttävä merkki, mutta joku ihan hyvä, niin mun mielestä tästä kuuluu hyvä ääni, niin joo. Mutta tää oli tällainen esittelyvideo, että mä teen tänne kanavalle videota ja tähän videoon ei tuu outro eikä intro, koska mä en nyt jaksanut, kun nyt mä menen kohta tohon saloon, mut kuitenkin niin tää on esittelyvideo ja muistakaa tykätä ja tilata kanavaa. Ja nyt tässä näkyy nämä mun kaikki vanhat videot. Vaikka mä mun mielestä poistin nämä kaikki, mut mä poistin nämä kaikki videot jo, mut ja mä lopetan, niin nähdään ensi jaksossa, niin se olisi moro.